Joo, morjesta pöytään. Viikonlopun juomatestit alkaa. Tälle viikonlopulle tulee vain kaksi juomatestiä, molemmat liköörejä. Lauantai-iltana ei tule sitten mitään videota enää. Mutta ensimmäinen näistä, tämmönen kuin Royal Vadelma Salmiakki Snapsi. Tuli jokunen aika sitten Alkon valikoimiin. Enkä ole muuten sitä tavallistakaan Royalia vielä testannut sen takia, että se on aivan liian iso se pullokoko. Kun nämä ei ole mitään varsinaisia lempijuomia yleensä. Jos olisi tämän kokoisessa pullossa, niin olisin testannut jo aikoja sitten sen normaali Royalin. Se 0,7-litrainen näinkin mietoa juomaa kuin 19%, niin ei oikein kiinnosta silleen suoraan sanottuna. Pitäisi olla pienemmässä pullossa tai sitten vaihtoehtoisesti korkeimmat prosentit, että ostaisin sen. Tai en tiedä, ehkä jonakin päivänä saatan testata. Tämmöstähän tämä on. Tässä on salmiakki lakritsia. Tämmöistä salmiakki karkkia ja vadelmaa, makeaa vadelmaa tulee myös yllättävänkin selvästi esille. Joo. Tämän perusteella sanoisin, että voisin ehkä sen normaalinkin testata jossain kohtaa. Se jää nähtäväksi. Joo, on semmoista salmiakki lakritsia maussa. Vähän semmoinen kirpeän karkkimainen ja mukavan vadelma arominen. Ei huono. Oletettavasti se perusversio maistuu hyvin pitkälti samalta, mutta ilman tuota vadelmaa. Kyllä se voisi ehkä joskus testata. Nyt valittaa akusta, palaamme pian. No niin ja tervetuloa takaisin. Rupes kamera vittuilematta lataa akku. Huomasin sen ilmoituksen tuossa näytössä, niin heti stoppia, että ei kerkki akku loppumaan. Olisi muuten mennyt vituksi tämä video ja taas olisi pitänyt aloittaa alusta. Liitetään tämä toinen klippi siihen äskeisen perään. Joo, mutta siis tätä juomaa maisteltiin. Maistellaan vielä vähän sen. Nyt korkki kiinni. Tämä on kyllä niin pieni pullo, että voisi melkein vaikka juua tälle iltaan, jos kehtaa vaan. En tiedä. Eli on semmoista lakritsin ja salmiakin makua selvästi. Vähän semmoinen kirpeä, karkkimainen meininki. Makeus on aika lailla sopivaa, ei ole mitenkään ällömakkeeta. Ja semmoinen mukava pirtsakka vadelma-aromi on mukana myös. Aika voimakkaastikin. Joo. Ei pöllömpää. Varmasti tämä huoneen lämpöistä ei mittaa nyt. Pakastin kylmänä varmaan on ihan helkkarin hyvä, voisin kuvitella. Annetaan huoneen lämpöisenäkin. Semmoinen arvosana kuin maksimissaan 8/10 tälle tuotteelle. Kyllä.